Ja jos oikein nyt tulkitsen tätä, niin Ville saattoi pyytää lukitsemaan. Eli penkisäädöt kuntoon ja näin sitten John Deeren ammattimies kävi sen tekemässä. Ajokkinahan on John Deere 1010E. Kaikille kilpailijoille sama kone. Ja lyhyesti kilpailu kulkee niin, että tähän maastoon on ikään kuin harvennushakkuuolosuhteisiin sijoitettuna tukkitasoja. Vähän samaan tyyliin kuin harvesteri olisi ne sinne hakannut, ja nyt Ville Ahosen tehtävänä on käydä noutamassa nämä tukit niin, että eri puutavuralajit eivät sekoitu keskenään sitten kun ne tähän varastolle tuodaan.